No niin, se on hoikka, hoikka poika täältä omasta olohuoneesta. Tai pirtti hän tämä on tämän ikäisessä talossa. Joo, tuossa tuolla. Järkkärikameralla. Kuvasin jo yhden pätkän valmiiksi tämä unboxausvideo vaan. Tästä vastaanottimesta loppu virta mikistä, ne ei mitään muuta kuin kohinaa kuulu osassa. Minä katson mitä löytyy tuolta järkkärikameralta, niin minä lisään tähän. Se oli tosiaan testin mielessä, niin kuvasi sinne jonkun verran on niitä pätkiä, missä on äänet. Mutta minä nyt varalta teen tähän toisen pätkän. Elikkä se kuvauskalustohomma, niin sehän tulla pamahti nyt postissa ja sehän on tässä. Elikkä Insta 360 X4 pitäisi olla markkinoiden parasta. Tämän näköinen laitehan se on. Miten se näkyy valossa? 2,5 on kalasilmälinssit ja valtava oli hintahaarukka näillä. 2500 ruunua oli hintahaarukka näillä, kun kahto hintajahti, eli se on sama Ruotsissa toimii se prisjakti, niin sen kautta kahteli hintoja. Niin. Eli tämä on nyt jo markkinoiden halavin kallein kamera. Ja sitten tilasin vielä samaan vauhtiin, niin mistä minä saan valoja lisää? Piruko on niin pimiä. Tuollakohan se syttyy tuolla, kun niin harvoin tulee käytettyä näitä kattovaloja, sen on ne käytetkin. No nythän tässä alkoi näkee. Tilasin tosiaan tämmösen kylykkeen vielä, missä se olikaan, niin sinähän nakkasi jotain. Motorcycle Mountain Kitti, elikkä siellähän se on sommassa kiinni tuo kamera, niin tässä on sitten erilaisia kiinnikkeitä, eli putkeen pystyy tankoon kiinni laittamaan. Sitten on ilmeisesti on tarra. Joo, tää liima. Toinen liima. Elikkä en ole lukenut ohjeita. Sitten ruuvi näihin. Täällä eli pultti, siis kiinnikepultit näihin. Ja siksi tilasin tämän, koska kun tämä ei kuitenkaan niin kallis ollut tämä sarja. Ja tässä kuitenkin on näitä. Näitä tarvii aina, kun mulla on noita GoPro ja DJI näitä ruueja. Niin on lähtenyt täältä pyörimään tämä niin kuin hantaakin osa. Ja tässä on itse asiassa parempi tämä homma, kun tämä on kahdella vaan siivellä tämä ruui, niin paljon helpompi pyörittää kuin esimerkiksi onko mulla tuossa tässä niin kuin on tämä on niin hankala ottaa, se on sormet luistaa, kun vähänkään sattuu tiukempaan pyörähtämään, niin ei pirua taho saada auki. Niin nämä on parempia nämä. Näistä saa vinnumisen jämäkään ottaa. Ja sitten tosiaan niin tässä kamerassahan ei tuu itsessään niin mitään muuta kiinnikkeitä kuin se on 1/4 tuuma. Joku
kiinalainen vastajenga varmaan siinä tuo jenga, että siihen ei passaa mikään. Kamerassa on vaan pelkästään tämmönen jenga-osa, niin minä siksi tilasin tämän kitin jo, että saapi näitä. Elikkä nämä on GoPro-telineisiin passaavia. Nämä on samanlaisia kuin GoProssakin. Niin, niin nämä kiinnikkeet. Tämä vaan pyöritetään tuohon paikalle ja tuosta juuresta vaan sitten kiristetään, että se ei pyöri. Mullahan on näissä, tämä on se rikkinäinen DJI, niin, niin tuota, mullahan on näissä on kans tuota, tämä on DJI omia näitä kiinnikkeitä, niin ne passaa kans tuohon GoPro-vehkeisiin kiinni. Pitää alkaa tuota virtaa tähän laittamaan ja kahtelemaan ja opiskelemaan ja tekemään säätöjä siihen. Tällä tulee mieletöntä kuvaa, kun jonnekin nosturin katolle laittaa, niin sillä pystyt samaan aikaan kuvaamaan niin ettei ja taaksepäin, niin se on pystyy jossain mettätiellä, niin vähän fiilistelypätkiä ajaessa, niin vaihtamaan kuvaa ettei ja taakse. Ja sitten kun saat tuota, minun mielestä tämä kuvaa niin aina samanlailla. YouTubessa on videoita, kun kirjoittaa Insta360X4, niin löytyy videoita ja tutoriaaleja sieltä. Ei tosiaan mitään halpoja vehkeitä on, ne on kalliimpia kuin nämä. Puolet kalliimpia. Tämä tuli jostain, oliko se Belgia vai Saksa, mikähän se oli, joku Louis Motoral oli se firman nimi, mistä minä sen tilasin. Täällä on sitten näitä rekvisiittää, minä kerkesin jo purkaa tuohon. Suojalaukku, lattauskaapeli, sitten tuli tämmönen suojakotelo. Tässä oli tuo suojakotelo piilossa ja mitä siihen muuta tuli? Ei vielä muuta tullut. Puhdistuspyy. No sittenhän täällä on muutakin tätä tavaraa, mitä minä tosiaan ostin. Ihan tämmönen suora. Teline seinälle tuu. Saapi laittaa tuota töllön tuu. Minä hallon tämän helvetin rohju vittuun tuosta. Ärsyttää tuo TV-taso. Pitää siihen katella. Mulla on tuolla makkarissa on tuommoinen resu semmoinen. Pitää katsoa, että jos sen saisi väliaikaisesti siihen. Se on semmoinen matala siro. Sirotaso, niin saisi tuon Yamahan vahvistimen ja pleikkarin ja keskikaiuttimen ja nuo siihen sitten väliaikaisesti, että hommaa siihen kunnon tuon pöydän sitten tatelinen nuli vehkeen. Pihalle aurinkopaneelilamppuja tämmösiä 799 Motonetistä. Wifi-älylamppu 990. Oli tarkoitus laittaa toinen samanlainen. Oli tarkoitus laittaa vintin portaisiin nuo. Tulee kirkkaampi. Sitten spessu. Tätä minä en ennen nähnytkin. Näitä katellessa siinä niin sattui silmään sitten. Wow! LED-hätälamppu. Eli tässä on akku tässä sisässä. Se oli 1200 milliampeeria oli tuo akku ja akun kesto 2 tuntia. Eli kun sähkötys saattaa poikki, niin. Lamppu jatkaa palaamista. Ei tarvi pimmässä möyröttää ja viime talvena oli niin monta kertaa niitä varttitunnin 20 minuutin sähkökatkoja, niin minä en miettinyt hetkeäkään, 12.90 taisi olla tämä hinta. En tosiaankaan hetkeäkään miettinyt, että otanko tuon. Eipähän tarvi perkele pimmässä niin taskulamppua lähteä hakemaan, vaikka sen tietää missä se on. Niin.
Mulla on tarkoitus laittaa tuota tähän. Elikkä ettei sen laita, niin se valaisee mitä valaisee tästä tuohon olohuoneen ja keittiön puolelle. Semmonen oli tosiaan suunnitelma. Minä alan nyt tuota tätä tutkimaan ja perehtymään, niin tuota piästän kärryille.